että ensin otetaan se hengitys. Eli keskity sinne pallehengitykseen, hengitys tulee sivulle. Hyvä, pidä siinä. Ja sitten ota se lavan pyöräytys sieltä etukautta. Hartioiden pyöräytys sinne taakse, siihen lapapitoon. Tosi hienon näköinen. Ja sitten vedät ne kyynärpäät sinne taakse, pidä lapa, paketti koko ajan tiukkana, vatsalihakset kupissa. Nyt on tosi hyvä alkuasento. Hyvä. Ja tästä lähdetään sitten työntämään ne kädet suoraksi. Lavat pysyy tosi kovaa kiinni. Keskity lapoihin, paina lapoihin, paina. Hyvä. Ja nyt vasta lavat työntyy suoraksi, työnnä käsi eteenpäin. Ja sitten lähde kiertämään yläkroppaa oikealle, lavat pysyy työntyneenä eteenpäin. Kädet työntää, vatsalihakset petää ja hidas palautus. Hidas palautus. Hyvä. Ja sitten pyöräytät sieltä ensin ne hartiat sinne taakse, alas, yes, ja sitten kädet koukkuun ja vatsalihakset pysyy. Täydellistä.